Olen Ilkka Kunnamo, eli tulen tuolta Duodeckimista ja Kustannus Oy Duodeckimista, ja tuossa kuvassa näkyy myös mun sidonnaisuuteni, eli kehitän siellä tätä päätöksentukipalvelua. Jos nyt sitten vähän hypätään ensin tämmöiseen kuvitteelliseen tulevaisuuteen, eli millä tavalla tämä meidän toimintaympäristö muuttuu, niin se muuttuu sillä tavalla, että myöskin ammattilaisten toimenkuva tulee muuttumaan. Eli nämä entiset ammattinimikkeet, ne tekeekin tulevaisuudessa ihan eri asioita, ja aika monet näistä muutoksista liittyy myös siihen, että tämä digitalisaatio muuttaa sitä tapaa, millä me asioita tehdään. Ja tuo myös semmoisia haasteita. No vaikka meillä tuolla Saarijärvi Salomailla, niin pari kuukautta sitten meille tupsahti 300 ihmistä, jotka puhuu ihan muuta kieltä, jotka on ihan eri kulttuurista, mutta et jokainen omistaa älypuhelimen. Eli olisiko tässä voinut olla keino, jolla esimerkiksi olisi voinut heille näitä terveyspalveluja tarjota. Okei. No ihan back to basics, eli tähän Tinian esitykseen viitaten, niin kyllä se on nopeus, joka ainakin mulla nousee ensimmäisenä. Eli se on se, jonka pitää olla kunnossa, vaikka olisi kuinka hieno palvelu, niin jos sitä joutuu odottamaan. Eli yllättävän yksinkertaisista asioista nykyisten nopeiden tietokoneiden aikana edelleen joudutaan keskustelemaan. Mutta sitten jos mietitään, että miten tämä oikeasti voisi auttaa tämä järjestelmä meitä, niin miettikääpä tämmöistä. Te varmaan tässä lähivuosina, jotka autoa ajatte, niin saatatte joutua tämmöisen kysymyksen ääreen, että keksisinkö parempaa tekemistä, kun ei tarvitsekaan pitää siitä ratista enää kiinni. Niin ihan samalla tavalla voisi ajatella, että keksitäänkö me meidän potilaiden kanssa parempaa ja hyödyllisempää tekemistä kuin se, että me nykyään tehdään semmoisia rutiinitöitä, joita me voitaisiin tietokoneen avulla tehdä. Ja silloin mä toisin tämmöisen uuden käsitteen tähän kuin taustaäly. Eli siellä takana seisoo joku tai jokin järjestelmä, joka miettii meidän puolesta ja meidän rinnalla asioita ja helpottaa niitä. Otetaan esimerkiksi lääkkeen määrääminen, joka on sitä perinteistä lääkärin työtä. Eli tulevaisuudessa se tärkein asia on, että lääkäri tekee oikean diagnoosin, että hän määrittää sen ongelman oikein. Se on sitä ydintä. Sen jälkeen tietokoneen osa tuoda esille listan niistä vaikuttavista hoidoista, joista on näyttöä. Osaa järjestää ne tehon mukaan, luokittelee ne ensisijaisiin ja toissijaisiin. Ja sen jälkeen tekee sinne tämmöisiä poissulkutsekkauksia. Nyt jo lääkärit oli tyytyväisiä, kun on interaktiotarkistuksia, mutta siellä voisi olla 11 erilaista tarkistusta, joita näille automaattisesti siellä taustalle tehdään. Eli niitä sortataan ja suodatetaan siitä mahdollisia lääkevaihtoehtoja. Ja sitten lopulta niin ehdotetaan semmoista ensisijaislääkettä, joka sopii potilaalle. Ehdotetaan oikeita annostusta, lääkityksen kestoa ja vielä laitetaan sinne labramääräyksiin sen seurantaprotokolla, jossa sellaista vaatii. Eli tämä on semmoista taustaälyä, joka vapauttaisi meitä miettimään ehkä kaikkein eniten tätä alinta kohtaa potilaiden kanssa. Eli onko se odotettavissa oleva hyöty ja sen haitat, niin missä suhteessa ne on. No mä tässä pikkusen vilautan sitten, kun mä nyt jostakin löytäisin näppäimistön, niin vähän mihin suuntaan ollaan tässä asiassa menossa, jos katsotaan tuolla päätöksentukipalvelussa, on tämmöinen kuin lääkityksen kokonaisarviointinäkymä. Se ei vielä tee sitä siinä lääkityksen määräämisvaiheessa, vaan se ikään kuin kritisoi jälkikäteen. Eli se tarkistaa, että onko lääkkeillä oikeat hoidon aiheet, se huomauttaa, että jos on laboratoriokokeita, joita pitäisi huomioida lääkityksessä, jos ne on liian vanhoja. Sitten se antaa erilaisia viestejä ja varoituksia liittyen näiden lääkityksiin. On annostelusta, on yhteisvaikutuksista, vasta-aiheista, raskaus ja imetys ja sitten vielä lääkkeiden kumulatiiviset haittavaikutukset. Eli tämmöisiä asioita voidaan sieltä kerätä. No toinen esimerkki tämän tyyppisestä taustaälystä, joka voisi helpottaa työskentelyä, olisi tämmöinen diagnoosikohtainen näkymä, jossa jos me klikataan tuolta, nämä on siis potilaan diagnoosilista, potilaan lääkityslista, potilaan labratulokset, mutta jos me klikataan tuosta tiettyä diagnoosia, niin sitten se näyttää tuossa, että mitä lääkkeitä siihen on käytössä, mitkä on sen diagnoosin kannalta tärkeitä laboratoriotulokset, mitä muistutteita tulee siitä diagnoosista ja tässä on käypähoito ja muut suositukset koskien sitä kyseistä diagnoosia. Kun me klikkaan tuosta toista diagnoosia, niin se näette, että tämän näkymän sisältö muuttuu. Tuossa on esimerkiksi diabeteksen hoidossa hyödyllisiä laskureita.
Eli tämän tyyppisiä asioita pystytään siellä tämmöisellä tausta-älyllä automatisoimaan. No, tässä on vain esimerkki, kuinka paljon esimerkiksi tämmöinen diagnoosinäkymä saattaisi säästää aikaa. Eli 4 minuuttia säästösaikaa ja 57 hiiren klikkausta. Tämä oli yksi mallijärjestelmä, jota käytettiin. No, jotta tämä olisi mahdollista, niin meidän pitää saada se data. Ja niitä on potilastietojärjestelmissä, mutta äärimmäisen tärkeä datalähde on tämä potilaan itsensä kirjaama data. Suurin osa datasta tulevaisuudessa tulee olemaan potilaan itsensä kirjaamaa tai sitten sellaisten automaattisten laitteiden kirjaamaa, jota se potilas käyttää. Ja sitten meillä pitää olla se yksi paikka, jossa ne on. Se voi olla iso alueellinen potilastietojärjestelmä, mutta koko maan tasolla niin se on kanta-arkisto, oma kanta, joka sinne tulee, ja se tiedonhallintapalvelu, jossa se tieto on rakenteisessa muodossa. Ja sitten meillä on datahistoria, eli kaikki se aikaisempien potilaiden data. Ja kaikkea tätä, erilaiset sovellukset, oli ne potilaskertomuksia, terveystaltioita tai erilaisia appeja käyttää. No sitten meillä on avattu tämä palveluväylä, jonka kautta pitäisi päästä siihen dataan, jonka pitäisi yhdestä portista päästä eri tuottajien tekemään tietämykseen, ja johon nämä kaikki järjestelmät ja appit voidaan liittää niin, että pystyy hyödyntämään sekä dataa että tietämystä. Ja tässä on nyt erittäin mielenkiintoinen ja kansainvälisesti tärkeä hanke, tämä Sitran palveluoperaattori, jossa me sinne saadaan dataa, jota me voidaan tutkia, josta me voidaan tehdä palveluita. Ja kun meillä on kanta-arkisto ja kun meillä on sitten se oma kanta siellä, niin tästä tulee hyvin, hyvin mielenkiintoinen juttu. Sitten me voidaan rakentaa semmoisia yhteisiä palveluita kuin vaikka genomitiedon hallinta. Meillä on biopankit, jossa on geenitietoja, hakemisto niistä. Sitten meillä on geeniassosiaatioiden tietokanta. Ja sitten päätöksentuki kysyy, kun semmoinen tilanne tulee, jossa geenitiedosta voisi olla hyötyä, niin sitten kysytään, että onko potilaalla joku geeni, joka vaikuttaa vaikka tämän lääkkeen valintaan. Eli tämä kannattaa tehdä kansallisena palveluna, eikä mitään mieltä, että esimerkiksi potilastietojärjestelmiin tai laboratoriojärjestelmiin ruvettaisiin varastoimaan ihmisen geenitietoja. Sen pitää olla tämmöinen erillinen kansallinen palvelu. Eli me lähdetään siitä, että meillä on tietoa ammattilaisen potilaan tuottamaan, me analysoidaan sitä tietokoneen avulla, me tunnistetaan sieltä mahdollisuus terveyshyöty ja sitten löydetään yksittäisiä asioita ja suosituksia vaikka monisairaalla potilaalla, joilla tätä potilasta voitaisiin auttaa. Sen jälkeen meidän pitää kvantitoida ne hyödyt ja haitat. Meidän pitää uudelleen organisoida tietämys sillä tavalla, että me voidaan yksilöllisesti arvioida hyötyjä ja riskejä. Tässä on nyt esimerkki yhden lääkkeen vaikutus diabeettisen hermovauriokipuun, eli tämä on taulukko, joka kertoo, että kuinka monta potilasta 100 absoluuttisesti hyötyy lääkkeestä, eli kuinka monta moni paranee ilman lääkettä ja kuinka moni paranee lääkkeen kanssa. Ja nyt jos me edelleen pystyttäisiin sen potilaan yksilöllinen riski arvioimaan, niin sen jälkeen me pystyttäisiin suoraan soveltamaan tätä tietoa juuri tähän kyseiseen yksilöön. Eli tehtäisiin yksilöllisiä riskiarvioita, ja tämä pätisi joka ikiseen terveydenhuollon interventioon, jos meillä vaan olisi se tieto tällä tavalla järjestettynä. Ja se on pyrkimys, että se tulee olemaan. Sitten kun meistä tietoa on, me voidaan listata koko väestö terveyshyödyn mukaiseen järjestykseen ja jokaisen henkilön kohdalla nostaa ne asiat, jotka parhaiten häntä hyödyttää. Ja sen jälkeen tehdään potilaan kanssa yhdessä hoitosuunnitelma. Tuolla Kaste-potkuhankkeissa on tehty tämmöisiä terveys- ja hoitosuunnitelmia. Tässä se ajatus on yhdistetty tietämykseen, eli siellä suunnitelmassa on määritelty tarve, tavoitteet, keinot ja seuranta. Ja tänne on upotettu nämä näyttöön perustuvan hoidon, eli tietämyksen käsitteet. Potilasryhmähoito, vertailuhoito, tavoiteltu hoidon tulos, eli niin sanottu PIKO-rakenne. Eli jos meillä on hoitosuunnitelma, joka on koodattu, niin meillä on koko ajan käsissämme se näyttö, että kuinka hyödyllinen tämä suunnitelma on tälle potilaalle. Ja sitten jos tulee jotain uutta tietoa, niin sitten me pystytään myöskin muuttamaan kaikkien niiden potilaiden suunnitelmia tai ainakin löytämään kaikki ne potilaat, jotka hyötyisivät siitä uudesta hoitomenetelmästä tai siitä uudesta tiedosta. Täällä alla on päätöksenteon apuneuvoja, joilla me potilaille havainnollistetaan niitä hyötyjä ja haittoja, ja sitten potilaan omat arvot ja valinnat vaikuttaa siihen, että minkä hoidon hän lopulta valitsee. Ja täällä on sitten tuotannon ohjaus, joka tarjoaa sekä omahoitopalveluita että automaattisia ajavarauspalveluita ynnä muulla niille ihmisille sen hoitosuunnitelman perusteella. Eli hoitosuunnitelma on rakenteinen, se ohjaa omaa hoitoa monella tavalla, se ohjaa ammattilaisen työnkulkua EPR-järjestelmän kautta.
ja sillä tavalla virtaviivastaa koko terveydenhuolto. Täällä on tämä kehä, joka kulkee kokonaan potilaan kautta, eli siellä tehdään monenlaisia päätelmiä, hyödynnetään käypähoitosuosituksia ja tarjotaan potilaalle omahoitopalveluita niiden perusteella. Sitten on tämä ammattilaisen kehä. Ja se tavoite on se, että me pystyttäisiin siirtämään täältä ammattilaisen kehältä enemmän asioita pyörimään pelkästään tässä potilaan omalla kehällä. Ja silloin me päästään siihen ja meillä on resursseja siihen, että ammattilaiset vastaa koko väestöstä, ei vaan siitä yksittäisestä henkilöstä, joka kulloinkin tulee hoitoon. Meidän tulevaisuuden verkostossa niin perusterveydenhuollon lääkäri tai muu ammattilainen tai erikoissairaanhoidon työntekijä on koko ajan yhteydessä tulevassa terveydenhuollon somessa niihin potilaisiin, jotka kuuluu heidän vastuulleen ja oikeissa asioissa, joissa nimenomaan heidän asiantuntemustaan tarvitaan. Eli koko potilasjoukko on siinä tiedossa. Eli meidän terveydenhuoltojärjestelmä oppii. Jokainen tietoalkio, yksittäinen verenpainetulos tulevaisuudessa kerryttää sitä tietämystä isäkuspalveluoperaattorin kautta tai jotain muuta tietä, mutta myös siellä tietojärjestelmässä niin jokainen potilaan polku, mitä kautta hän päätyi johonkin ja myös se, että mitä klikkauksia tarvittiin, jotta siinä järjestelmässä siihen päätyi, niin tästäkin se järjestelmä voi ottaa oppia ja löytää seuraavan potilaan kohdalla oikotien, joka jälleen sitten sujuvoittaa työtä. Kiitoksia.